Multa jatkuvasti kysytään, minkälaisia kiinteitä telineitä meillä on Telinetukulla tarjolla. Meillä löytyy karkeasti 2 erilaista telinettä. Meillä löytyy modulaarista järjestelmätelinettä, joka on ehkä yleisin rakennusteline Suomessa isommilla työmailla. Ja tämän lisäksi meillä on valikoimassa myös kehätelinettä, joka on erittäin yksinkertainen ja helppo kasata. Ja mistä tämä kehäteline sitten koostuu? Eli siellä on tassut alla, päätykehät, jotka on tässä tapauksessa alumiinia, vaakarevat, jotka toimii myös kaiteina, sitten on vinorevaa, työskentelytasoa ja sitten tuolla ylhäällä on metrin korkeita kaidepäätyä. Ja tässä on tämmöistä L-kaidetta, niin päästään tuolla ylemmällä tasolla myös kulkemaan läpi. Ja mihin kohteisiin tämä erityisesti soveltuu? Tämä teline sopii erityisesti, jos on yksinkertaista seinää, johon tarvii tehdä pienempää tai isompia remontteja. Ja sitten käydään läpi nopeasti vielä modulaarinen järjestelmäteline. Eli telinehän koostuu, siellä on tassua alla, siellä on aloituspalaa ja sitten siellä on vaakaa, vinoa, pystyt on erikseen, eli ei ole kokonaisia päätykehiä. Ja sitten siellä on U-jokkaa, johon saadaan tasot kiinni. Eli tässä on niinku enemmän osia verrattuna sitten tuohon kehätelineeseen. Ja kuten sanottu, käyttökohteet tällä telineellä on pääosin teollisuudessa, isommissa projekteissa, jossa se muunneltavuus telineissä on erittäin tärkeää. Ja molempiin telineisiin on saataville esimerkiksi seinäkiinnikkeitä, potkulistaa, porrasosia ja kaikenlaista muuta hilpettä. Mutta mikä tärkeimpänä, näitä molempia telineitä on saatavilla alumiinisena sekä teräksisenä. Esimerkiksi tästä kun teräs pystyy vaihtaa samanmittaiseen alumiiniseen, se paino melkein puolittuu. Joten ei muuta kuin kaupoille.